Squad Busters! Supercelliltä tuli tämmönen uusi peli yli 5 vuoden tauon jälkeen, eli Squad Busters. Brawl Stars oli se edellinen peli ja se oli ihan hyvä. Ja tämä nousi heti tämä Squad Busters 122 maassa lista ykköseksi. Tämähän on tämmönen oikein kiva peli. Eli tässä on semmosia 10 henkilön minipelejä. Täältä löytyy sitten näitä meidän ukkeleita, mitä mä oon ehtinyt jo vähän keräilemään. Täällä on vanhoista peleistä tuttuja hahmoja, kuten esimerkiksi barbaarit. Sitten niitä voi kehittää silleen, ne on aluksi tommosia vauvoja, sitten tulee klassikko, sitten super ja sitten ultra. Mä oon saanut sen nyt tonne klassikkotasolle jonkin verran pelailu. Sitten täällä on muita Heideistä kana esimerkiksi, hiisiä barbaarikuningasta ja sitten on vielä paljon, mitä en oo saavuttanut. Ja tässä myös sitten aina keräillään arkkuja, saa esim. Matseista ja muista. Tässä voi lisätä kavereiksi. Tyyli on hyvin samannäköistä kuin Supercellin aikaisemmissakin peleissä. Tulee ihan Clash Royale tai Clash of Clans mieleen. Mut lähdetään pelaamaan yksi peli tästä. Eli nämä on tämmösiä 10 henkilön minipelejä, joissa sitten tarkoitus on kerätä, tai tarkoitus on periaatteessa se, että kuka saa eniten timantteja pelin loppuun mennessä, on voittaja. Ja tässä on semmoinen mielenkiintoinen juttu, että tässä taistellaan hakkaamalla tänne puhelimen taakse. Valitaan tästä nyt ekana barbaari meille. Näin. Ja sitten mennään kuulkaas tänne ja näin. Tästä hakataan sitten tommonen boksi auki. Sieltä tulee niitä timantteja justiinsa. Ja sitten tässä availlaan noita arkkuja aina kun saa tavallaan rahaa tarpeeksi. Nyt me saadaan ensimmäinen arkku auki ja otetaan Greg. Koska Greg pystyy näitä puita tuhoamaan ja puista saa arkkuja sitten, eikö näitä timantteja aika hyvin. Noin. Mennään avaamaan seuraava arkku. Nämä on aika lyhkäisiä nämä pelit, että nämä on ihan tämmöisiä muutaman minuutin matcheja. Mikä on mun mielestä ihan hyvä, että ei tarvi varata hirveän paljon aikaa, että tätä voi pelata. Mutta oikein mukava tämmönen puhelinpeli. Sitten täällä näitä muiden joukkoja on ja sitten näitä hakataan täällä. Tossa jonkun ison kaverin joukko. Katsotaan voitetaanko me. Ei se heitti jonkun pommin. Ne lähti pakoon meitä. No, menköön pakoon tässä vaiheessa. Ei meillä ole kiire. Me ollaan tällä hetkellä näköjään kakkosena. Arppua pitäisi saada auki lisää. Kuulla olisi tommonen tuhottava yrkki. Se heittelee meitä kivillä. Noin. Tuolla on puu. On oikeasti tosi mielenkiintoisia matseja. Aika nopea temposia. Yksi barbaari lisää. Se fuusioitu, eli siitä tuli tämmönen isompi barbaari. Tosiaan niin itse pidän tästä pelistä tosi paljon. Supercellin kaikki pelit tähän mennessä mun mielestä on ollut tosi hyviä. Niin on myös tämäkin. Tässä sitten voi myös hävitä sillä tavalla, jos sut nukataan pihalle. Eli sun kaikki hahmot periaatteessa tuhotaan. Mä yritän tehdä sitä tuolle vastustajalle, mutta katsotaas. Tää on aika kiva systeemi, että tässä hyökätään niin kuin puhelimen takanäyttöön näpytetään. Se on, en oo muissa peleissä vielä huomannut, että olisi tämmöstä tullut vastaan. Näin, meillä alkaa matchi pikkuhiljaa tulla loppupäähän, mutta tässä on vielä taisteltavaa ja... Ai. Noin. En tästä tänne arkulle päästä kohta, mutta tuhotaan eka näitä. Otetaan niille primoa. Noin. Sitten tää alue vähän pienenee aina. Tuon tommosia köynnöksiä, jotka pienentää tätä. Kerropa tähän väliin. Ootaspa. Noin. Kerropa tähän väliin, mikä on sun lemppari Supercellin peli? Mä itse tykkään Clash Royalesta eniten, mutta tää on myös tosi hyvä peli. Ainakin tähän mennessä, mitä on päässyt pelailemaan. Mutta kommentoi, mikä on sun lemppari. Ja ootko pelannut jo tätä uutta peliä? Koska suosittelen, jos et vielä ole päässyt tätä kokeilemaan. Loppusuora, voi ei. Nyt alkaa loppua. Matsi täältä tuhoillaan vielä. Me johdetaan tällä hetkellä. Oi, nyt tuli pommi pahasti. Ja tällä hetkellä, oi, nyt me kyllä kuollaan. Me ollaan kolmantena, ei johdetakaan enää. Niin. Niin tässä käy, kato. Hetkeksi herpaantuu ja alkaa juttelemaan teillä, niin heti menee kaikki pieleen.
No nythän me kyllä sitten näköjään... No nythän me sitten knokattiin ulos, eli busted. Hävittiin tämä peli, mutta ei haittaa. Otetaan vielä tosta, mennään seuraavaan. Seitsemäntenä tultiin, eli huonosti meni. Mutta ei anneta sen haitata. Avataan tästä vielä arkku, niin näette, että mitä tuolta arkusta oikein tulee. Eli tässä on tosiaan aina matseista arkkuja, ja sieltä tulee sitten näitä uusia hahmoja. Nyt me saadaan lääkintämiestä 4 kappaletta. Ja sit kun niitä on tosiaan tarpeeksi, niin niitä pystyy kehittämään. Kuten tässä, voidaan evoluutio tehdä lääkintämiehelle. Näin. Yes. Mut tommosia matseja, aika simppeleitä matseja. Harmi, kun mä en tällä kertaa voittanut. Mutta voitetaan sitten ensi kerralla. Ja täältä näitä palkintoja voi sitten poimia. Ja näin. Hei, tämmönen peli. Kerro, ootko pelannut? Ja haluaisitko pelata? Tää voi tosiaan ladata ihan sovelluskaupasta puhelimelle. Ilmanen peli. Täällä voi tehdä lisäostoja sitten tietysti. Mutta minä annan arvosanaksi 10/10. Minkä sinä annat? Kiitos.